Tällä hevon Islantia ei päästäkään. Jaahas, ensimmäiset heitot Kanadan vesillä. Kattoo löytyykö kalaa. Eli mä... Tommonen. Onni. Siinä kohdalla mistä mainitaan. Äkkiä jalka ylitte, ettei jalkojen välistä. Aika tuhti kaveri. Siis joo. Ääneeni. Mulla auto mikään pyrstö. Jos oli hetkistä yksi kala kiikko, reppasin GoProita, mutta ei pysynyt, ei pysynyt. On ollut useampi tärppi. Tai muutaman potkun kiinni, mutta ei saakeli, ei vaan pysy. Ja Jyrillä mölli kiinni. Siellä on King Solomoni kiinni. Kävi jo kertaalla ylävirrankin puolella. Jyrillä molemmilla kävi sillä, että perho tuolla alavirran puolella piti nostaa uuteen heittoon. Siellä olikin kalaa kiinni, mutta molemmilla irtos ne. Se päivän aiempikin kingi, niin sekin oli joku löytöperho, ettei ne omat perhot ei toimi. Kyllä parhaisia tuloksia pääset, kun kaivelet tuot kiviä alta. Vittu kun se menee tonne alaspäin. Ehkä mä koitan taluttaa sitä vaan. Aika jästipää on. Entäs heittää kivellä sen kalan tolle puolelle? Tulisiko se tänne päin? Tulisiko se tänne vai? Lähtisikö alas? Lähtisikö vaikka... Vittu! Aikamoinen mörssäri. Tulee sinne päin. Tosiaan joku semmonen 90 kingi oli tuossa kiinni. Veti pohjasiimoille. Vähän matkaa meni pohjaa ja sitten pohjassa tulikin joku sakli. Siivo meni sieltä alta ja liina kiinni ja perruke poikki. Mä vedän näitä pohjia tässä pitkäksi ja katsoin, ettei tällainen enempää on tässä sakelin solmuja. Ja no, mä oon jo karkuttanut aika monta kingiä, mutta ehkä joku niistä tulee vielä ylöskin. Ja aika paljon täällä edelleen on ja se on kiittua kauemman silloin kuppeessa puunoksessa. Tämmöstä on.
Huhhuh. Se mun kelassa on ihan paska jarru. Loppujen lopuksi, ettei se nyt tuu sillan alta, niin piti vetää vaan liinat kiinni ja väkisin pumpata ylöspäin. Ja tää oli lopputulos. Ei oo enää! Ja ylempänäkin kalaa kiinni. Saakeli! Tää mennään. Tulee kohti välillä. Veti lohi tonne siltapilarin viereen ja pidetään liinat kiinni. Nyt on vähän parempi kela. Katsoo mitä tän kanssa käy. Lähestyy ikävästi siltaa. Ton liinat aika tiukalla jo. Rupeaa olemaan kaloja vähän lähempänä. Ei saakeli. Siinä se nuo. Aikamoinen porsan, ikävä kyllä oli tällaistaan selästä kiinni. Harmi, olisi ollut heittämällä elämäni isoin kala, mitä ikinä saanut. Huhhuh, on kyllä paksu. Paksu kaveri. Ja siellä Jyrille kalakii. Tuolla. Hienosti, hienosti. Onneksi olkoon. Saatko sä pyrstöstä toisella puolta? Haavi. Onko se kallistettua sellainen niinku kylki tänne päin? Aha. Taas mennään. Pitää vetää sitä jarrua tiukemmalle. Sulla on suusta joskus, saatana. Pitää sitä ton pilarin tällä puolella. Huhhuh. Lähestyy ikävästi. Hisaakeli. Selkävässä on taas kiinni. Jep. Se mukaisin sit sillä niinku oikein huolella. Juu. Ajattelin, että saatana, että tämä kala tulee kyllä ylös. Ja otatko vapaasti? Juu. Varmasti. Voiko vedellä? Voi.